This video has been made possible by RSH Esport Company. Check more about it in the description below. 3, 2, 1, go! Kolme, kaksi, yksi, aja, 120. Vasen eri, 120. Vasen täys, 5. Tosi pitkä, oikein täys, 150. Oikein loiva, 5. Vasen loiva, 250. Vasen ja risteys, oikein eri, 160. Vasen täys, oikein täys, 120. Oikein helppo, 140. Vasen loiva, heti, oikein eri, 6. Vasen eri, kivi sisällä, 4. Risteys, oikein K, 100. Huomio, hämää. Risteys oikee, kirraa M, ja pitkä. Vasen eri, kirraa plus, 3. Risteys oikein K, 700. Huomio, hämää. Risteys oikea loiva, kirraa, 5. Oikea, kirraa eri, 7. Terävä oikea eri, sumppu, 250. Vase helppo, oikea helppo, 140. Oikea täys, yli pienen, 140. Huomio, hämää. Risteys vasen K, kirraa, oikea eri, 4. Oikee eri, kirraa nopee, vasen M, oikee eri, kirraa K. Ja pitkä, vasen M, aukee kirraa, 250. Oikee helppo, 100. Oikee helppo, 160. Oikee helppo, 150. Vasen loiva, kirraa, 120. Vasen K, 4. Vasen loiva, yli, hyppää, 4. Vasen M, 120. Oikee täys, 4. Pitkä, vasen helppo, 3. Oikee vasen loiva, 4. Oikee kirraa eri. Ja vasen K aukee suoralle, 300. Vasen täys. Ja oikee eri, rohkeasti, 3. Vasen täys, 600. Huomio, huomio. Risteys vasen nopee, vasen eri, heti, oikein plus, 3. Oikein loiva, 4. Myöhä vasen plus ja oikein eri, 250. Tosi pitkä, oikein täys, kirraa helppo, 500. Huomio, hidastaa, terävä vasen helppo, sumppu, jarru, 100. Huomio, hämää, risteys oikein nopea ja oikein loiva, 600. Pikkunyppy, 300. Rohkeasti, vasen täys, heti, oikein helppo, sumppu, 700.
Huomio, hämää. Risteys asen K. Kirraa suoralle. 1000. Ja 600. Huomio, hämää. Risteys oikein nopea. 8. Oikein täys. 201. Oikein täys miinus. 7. Tosi pitkä. Oikee eri. Heti vasen loiva. Ja oikee loiva. Kirraa. 5. Vasen. Jarru 2. Oikee K. Sumppu. 100. Oikee loiva. Aukee pitkä. 7. Pirun pitkä. Vasen loiva. Kirraa lopussa. Jarru 2. Oikee nopee. 5. Pitkä. Vasen eri. 200. Vasen loiva. Oikein helppo. 4. Oikein eri. 3. Vasen loiva. Heti. Oikein eri. 3. Vasen loiva. 3. Oikein loiva. 160. Jarru. Terävä. Oikein eri. Iso sumppu. Vasen K. Aukee pitkä. 8. Pikku nyppy. Ja vasen oikein. Eri. Leikkaa. Heti. Pitkä. Vasen helppo. 2 osaa. Jarru heti. Oikein plus. 140. Vasen täys, yli, heti, oikein loiva, aukee pitkä, 4. Pitkä, vasen helppo, kirraa loiva, 100. Oikein loiva, yli pienen, ja vasen helppo, varo ulkona, 120. Pirun pitkä, vasen täys, kivien yli, lopussa, 250. Pikku nyppy, vasemmalta, 700. Huomio, piilosta. Pitkä vasen eri, kirraa K, 5. Tosi pitkä vasen eri, 100. Tosi pitkä vasen eri, 300. Tosi pitkä vasen täys. Kirro lopussa. Helppo. 250. Oikein helppo. 200. Perkeleen pitkä vasen helppo. Kirraa. 160. Vasen täys. 120. Huomio. Hämää. Risteys, oikee serpo, 140. Vasen täys, 8. Oikee vasen, loiva, 8. Oikee loiva, kirraa, jarru, 6. Vasen serpo aukee, 300. Huomio, hämää. Risteys oikee takaa, 6. Vasen M, 140. Tosi pitkä, oikee helppo, 150. Tosi pitkä, vasen täys miinus, 120.
Vasen yli, heti, oikein loiva, kirraa eri, 7. Pitkä, vasen helppo, 8. Tosi pitkä, vasen helppo, kirraa pirun pitkä, loiva, 3. Oikein helppo, 5. Oikein täys, kirraa helppo, 5. Oikein loiva, 3. Terävä, oikein helppo, 6. Terävä, oikein loiva, pomppu, hyppy, 4. Oikein helppo, 120. Tosi pitkä, vasen täys, miinus 4. Pitkä, vasen helppo, pomppu, ja pomppu, 180. Tosi pitkä, oikein täys, 140. Pirun pitkä, oikein loiva, 6. Huomio. Risteys, vasen M, 250. Tosi pitkä, oikein helppo, 180. Oikein täys, 100. Vasen loiva, 5. Pitkä, oikein loiva, kirra lopussa, M, 350. Pitkä, vasen täys, 4. Oikein loiva, 3. Vasen loiva, kirraa eri, kapenee, 5. Oikee, kirraa eri, 3. Oikee vasen, eri, sisältä, heti, oikein täys, 100. Oikein täys, 8. Huomio, vasen, jarru, 6. Pomppu, ja lyhyt, oikein plus, ja vasen eri, heti, oikein K, 6. Vasen eri, 3. Vasen helppo, 100. Pitkä, vasen loiva, kirraa eri paro, VC. Ja, piru pitkä, oikein täys, kirraa lopussa, eri 8. Tosi pitkä, oikein loiva. Ja, vasen helppo, 3. Oikee, ja, vasen M, 8. Pitkä, vasen eri, kirraa maaliin. Maali.